haluttaisiin pyytää tämän vuoden karavaanan ja tänne esille Timo Tarvainen. Tervetuloa. No, ne jotka minua tuntevat, niin tietävät, että harvoin olen sanaton ja edelleenkin olen vähän silleen niin kuin poissa tolaltani, voisi jopa ettei sanoa. Tämä ei ihan puskista tullut, koska tieto tuli liiton toimistolta jo hyvissä ajoin etukäteen, mutta kyllä tämän pystin saaminen lämmittää mieltä ja vetää vähän hiljaiseksi. Pitää vielä miettiä, että mitä kaikkea annettavaa tässä järjestölle olisi. Kyllä iso kiitos lähtee meille kotijoukoille ja vaimolleni, lasten äidille, joka sitten omalta osaltaan aika paljon huolehtii lasten harrastuksista ja niistä kuljetuksista ja joukkueenjohtajan tehtävistä. Eli se hyvä tiimi siellä taustalla antaa siihen mahdollisuuden. Toki ajanhallintaan täytyy pikkasen aina kiinnittää huomiota, eli tässä täytyy kuitenkin normaaliakin työtä aina tehdä tuolla vakuutusyhtiössä, mutta kyllä sitä aikaa on löytynyt, kun sitä pistää löytymään. Kyllä se on vapaus. Tässä pystyy tekemään lomaa niin kuin siten, että suunnitelma voi muuttaa vaikka 3 kertaa päivässä. Eli jos me ajatellaan etelämatkailua lentäen, niin se on se tietty viikko tai 2 viikkoa, 3 viikkoa, jolloin sinne mennään. Kaiken pitää natsata. Jos vuokraat mökin, niin siinähän olet sillä mökillä. Jos sattuu sateinen viikko, niin oi voi. Tässä pystyy niin kotimaassa kuin ulkomailla niin aamulla katsomaan vaikka Forecan sääennusteen, akkuveterin sääennusteen, että hei, Oulussa paistaa aurinko, mennään sinne. Eli vapaus valita. Ja tässä myös kynnys lähteä on aika pieni. Pieni, jos ajattelee matkailuauto seisoo kotona pihassa, tuleekin vapaa viikonloppu, joku meno peruntuu tai muu, niin hei, ei muuta kuin talvellakin nyt lämmöt päälle ja on the road niin sanotusti. Jossain on aina jotain tekemistä ja näkemistä ja kokemista. No, tuolta Arton huoltokirjasta löytyi tuollainen englanninkielinen lause, traveling at its best, eli matkustamista parhaimmillaan. Ja kyllä se kuvaa tätä leirintämatkailua, matkailuajoneuvon käyttämistä. Se on nimenomaan minulle ja monelle muulle karavaanarille matkustamista parhaimmillaan.